No niin, mukavan kuplivaa päivää kaikille, niin tänne Nokia Areenan Paidia-tilaan tulleille kuin sinne Yle Areenan katsojille. Tampere kuplii sarjakuvafestivaalin vuoden 2025 versio 3. päivä alkaa, niin kuin normaalistikin 3. päivä Sarjakuva Finlandian jakotilaisuudella. Pian kuulemme, mitä valitsijadiktaattori Arto Nyberg on päättänyt, mutta sitä ennen muutama sana sarjakuvavuodesta 2024. Jälleen kerran suomalainen sarjakuva-ala osoitti voimansa ja monipuolisuutensa. Arviolta 90 albumia julkaistiin viime vuonna ja niistä 68 tuli kisaan mukaan. Tätä parhautta oli esillä strippisarjoista, oma-elämänkertallisiin ja omakustanteista kustannustalojen tuotteisiin. 4-henkinen valintaraati nosti lyhyelle listalle 10 albumia ja aiheutti Arto Nybergille päänvaivaa antamalla hänelle ruodittavaksi niin erilaisia ja eritoten laadukkaita teoksia. Nyt kuulemme, millaisen valintaan hän on päättänyt. Ja tässä vaiheessa mun pitäisi juontaa Arto Nyberg sisään, mutta sain aamuyöllä tiedon, että hän on tullut flunssaan ja siellä kovan kuumeen kourissa kärvistelee kotisängyssänsä. Eli joudutte tyytymään tässä vaiheessa vara-Artoon eli minuun. Pahoittelut siitä. Pikaista paranemista Artolle. Toivottavasti ehdit käydä vaikka Sarjakuva Finlandia teosten katselua katselemassa tuolla Yle Areenassa ja ehkä tulla sitten sarjakuvafestivaaleillekin vielä sunnuntaina, jos siihen mennessä paranet. Mutta nyt käydään sitten pikkuhiljaa lävitse. Arto luonnehti jokaista näistä 10 teoksesta jonkun verran. Hän olisi varmasti pystynyt sanomaan näistä paljon enemmän, mutta minä niillä muutamilla sanoilla, mitä Arto minulle laittoi, niin kertoilen jotain. Eli täältä löytyy nämä teokset. Ensimmäisenä käytän pelkästään teoksen nimiä, koska tässä on teoskohtainen palkinto, ei siis tekijäkohtainen. Täältä löytyy Vajaava Ateneum. Arto sanoi siitä seuraavaa. Monia eri piirrostyylejä ja tekniikoita on käytetty kiinnostavalla tavalla. Tarinan keskiössä on Ateneumin rakennus, joka vajoaa, ei ainoastaan fyysisesti. Kertalukemisella tästä ei selviä, vaan tarinoihin pitää palata uudelleen. Sitten seuraavana Jäätävä Speden Retrospede. Paikoin ääneen naurattava oma elämänkerrallinen kooste miehen elämästä, jossa tapahtuu, kaikenlaista. Piirrosjälki on tuttua ja esikuvatkin taitavat jäljessä näkyä. Sitten Pnuk löytyy täältä. Tarina tulevaisuudesta, joka on jättänyt jälkeensä hienosti kuvattuja rakennuksia vanhojen tieltä. Yksityiskohtia täynnä olevia kuvia, jotka pohdituttavat nykymenoa miettivää lukijaa. Seuraavana Kuninkaan kaupungissa. Limingan sarjakuvalinja on yhdistänyt voimansa ja tuloksena on kiehtova tarina romaanien muuttoliikkeestä, jonka lukuisat piirtäjät yhdistävät kertomukseen, kukin tarinaa vieden omalla tyylillään. Sitten Hiekka. Hiekasta Arto on sanonut seuraavaa. Elokuvamainen ja tummasävyinen kertomus, jonka todenperäinen tarina on piirretty kiehtovalla tavalla. Sitten siirryn tänne toiselle puolelle. Seuraavana vuorossa Future täältä. Future on monella eri tekniikalla tuotettu tajunnanvirtainen visio tulevaisuudesta, vaiko jopa jo nykyisyydestä kertova 10-osainen irrottelu. Seuraavana Suomaat. Englantiin sijoittuva splatter, jossa synkkä tarina etenee vauhdikkaasti. Hieno piirrosjälki ja tummasävyiset kuvat tuovat uskottavuutta. Täältä löytyy Salome-niminen teos. Tarkanoloinen kuvaus alakulttuurissa toimivista ihmisistä, joiden joukkoon tulee ulkomaalainen muuttuja. Tekijä on selvästi viettänyt aikaa alalla, siksi uskottava tarina vie mukaansa. Sitten Kuolleet puutarhat, osa 3, Pedon uni. Kuolleet puutarhat-sarjan 3. osa on taidokkaasti sommiteltu fantasiakirja, jota lukiessa pysähtyy kiehtovaan outoon maailmaan. Ja 10., mutta ei vähäisimpänä, Myyttiset osa 2, Vaarallinen uni. Kirja unista, jotka saattavat muodostua todeksi vai saattavatko.
Kertomuksiin on liitetty Itämeren suomalaisia myyttejä ja uskomuksia, jotka saavat tutkimaan aiheesta lisää. Tässä oli se 10 kappaleen listaus ja sitten varmasti hetki, jota me kaikki olemme odottanut. Arto Nybergin valinta. Ja vuoden 2025 Sarjakuva Finlandia -tunnustuspalkinto myönnetään seuraavalle vuonna 2024 julkaistulle sarjakuva-albumille Eeva Meltio Hiekka. Onneksi olkoon. Mahtavaa. Mä luen vielä tässä vaiheessa arvioinnit, mitä Arto sanoi tästä sitten lopullisesti. Eli Eeva Meltio on onnistunut tavoittamaan tositapahtumiin perustuvan tarinan synkän tunnelman sarjakuvakirjaksi. 10-vuotisen kuivuuden aiheuttamat seuraukset nähdään elokuvamaisissa kuvissa, jotka vievät tarinaa. Piirrosjälki tuo hiekan ja armottomat olot lukijan silmille. Yli 90 vuotta sitten tapahtuneella luonnonmullistuksella on myös yhtymäkohtansa nykyaikaan, mikä saa lukijan miettelijäksi. Kirja on kansia myöten mietitty upea kokonaisuus. Onneksi olkoon vielä. Upsista. Laitetaan sitä noin päin. Ja sitten vielä diplomi. Kiitoksia. Ja nyt saatte räpsiä kuvia. Kiitos. Voinko jättää kukat vaikka tähän hetkeksi? Joo. Kiitos Joo. Kiitoksia. Nämä on tosi jännittäviä tilanteita tälleen sarjakuvan tekijälle, joka yleensä siellä omassa luolassaan piirtelee ja sitten vasta välillisesti kohtaa yleisön teoksen kautta mutta on niin kuin ihan valtava iso ilo ja kunnia olla täällä Sarjakuva Finlandia palkinnon jaossa ja olla tämä palkinnon saaja tänään erityisesti. Eli kiitokset toimittaja Arto Nybergille ja Esiraadille ja Tampere Kupli ry:lle tästä. Hiekan tarinan kehittelyä vei minulla useampia vuosia ja siinä pohjalla on aika laaja tutkimustyö. Tutkin aika paljon aikalaisten julkaisemia päiväkirjoja ja muistelmia. Vanhat valokuvat ja videot vei ihan mennessään. Ja jotenkin mä uppoudun niiden ihmisten tarinoihin niin siinä ajassa ja ne resonoi minussa tosi vahvasti, vaikka mä jotenkin oma tausta on niin kovin erilainen. Ja sitä maailmasta, joka alkoi mun sisällä rakentua tai pään sisällä rakentua, niin siitä tuli hirveän elävä paikka mulle. Ja niistä ihmisistä, näistä mun hahmoista tuli sitten mulle semmoisia läheisiä. Se oli vähän semmoinen pakopaikka, mihin mä pystyin vetäytymään aina kun tuntui siltä, että tämä tosi maailma on vähän liikaa, niin sitten mä voin vetäytyä sinne ja keskustella niiden mun hahmojen kanssa. Ja tämä oli noin 7 vuoden työ. Ja sen takia se olikin hirveän jännittävästi julkaista tämä että kun se itselle on niin tärkeä paikka, niin miten muut sen kokee tai kokiko ne ollenkaan sitä, että se on pelottava tilanne.
mä oon ihan valtavan kiitollinen tästä vastaanotosta, mitä Hiekka sai. Mutta sarjakuvan tekeminen ei ole mikään yksilölaji, vaikka se monet niin kuvitteleekin ehkä niin kuin tekijäkunnan ulkopuolella. Tämä ei syntynyt missään nimessä tyhjiössä eikä vain omin voimin, vaan mä oon saanut vuosien aikana ihan valtavasti apua erilaisilta ihmisiltä. Ja ehkä suurimpana ja ihan ensimmäisenä mä haluan kiittää mun aviomiestä Niklasta. Hän istuu tuossa etupenkillä, että me ollaan oltu yhdessä pian parikymmentä vuotta ja sä oot auttanut ja tukenut mua aina näissä asioissa, tai silloin kun mun usko meinaa loppua. Et en tiedä, olisinko saanut tätä valmiiksi, jos sä et olisi ollut aina rohkaisemassa eteenpäin, että se usko loppuu omalla kohdalla aika monta kertaa. Ja sä autoit myös tämän tarinan ja maailman kehittelemisessä ja teit musaa. Ja myöskin tässä kirjassa on paljon vanhoja koneita ja niihin liittyviä asioita, joissa sitten Niklas auttoi mua ja mä jotenkin ihastuin näihin vanhojen koneiden kauniiseen maailmaan. Ja sitten toinen, josta mä sain valtavasti voimaa ja iloa, on meidän yhteinen poika Tibet. Nyt hän on kotona. Et jotenkin tuntuu, että niinäkin päivinä, kun tuntuu, että ei jaksa jatkaa, niin sitten häneltä ja perheeltä sain sitä jotenkin iloa ja voimaa. Haluaisin myös kiittää sitä perhettä, jossa mä sain kasvaa, ja vanhempia, jotka on tukenut mua vuosien varrella, ja erityisesti äitiä, jolle kirjallisuus on aina ollut keskeinen osa elämää hänelle ja sitä kautta meidänkin elämässä. Ja tälle äidinkielen opettajan tyttärenä olen oppinut arvostamaan suomen kielen voimaa ja tarinoiden voimaa, ja ne on kantanut läpi elämän. Sitten mulla on monta muuta vielä. Tässä on ihan valtavasti kollegoita ja ystäviä, jotka ovat auttaneet mua vuosien varrella, mutta ehkä erityinen kiitos kuvittaja Pirita Tolvaselle, sarjakuvataiteilija Matti Hagelbergille ja Ville Rannalle ja Asko Rokalalle, joka sitten on tämmöinen pitkälinjan kuvakäsittelyn ammattilainen ja auttoi sitten tämän kirjan ja erityisesti tämän haastavan kannen viimeistelyssä. Että se oli niin kuin painoteknisesti hankala tapaus. Ja vielä tämmöinen ihan lämmin ja nöyrä kiitos lopussa kaikille, jotka on auttanut mua, erilaisia apurahatahoja ja myös koko Suomen sarjakuvakenttää. Täällä on tehty väsymättömästi työtä sen eteen, että sarjakuva pääsee esille. Sarjakuva tunnistetaan taiteen lajina ja se on hyvin laaja-alainen taiteenlaji. Ja en voi sanoa muuta kuin, että meidän pitää vain jatkaa tätä tärkeää työtä. Kiitoksia. Ja onnea Eeva ja onnea Hiekka, ehdottomasti. Päättelemme tätä lähetystä nyt täältä, mutta muistutus vielä, että tämä lähetys on katsottavissa Yle Areenassa 30 vuorokauden ajan. Ja vielä toinen muistutus siitä, että kello 13 tässä samassa studiossa aloitetaan Tampere Kuplikos Academic sarjakuvaseminaari ja jatketaan sitten tuonne 5:30 asti. Luvassa on mielenkiintoista katsottavaa sekä enemmän että vähemmän akateemiselle yleisölle. Kannattaa liittyä seuraan. Ja jos nyt et ehdi, niin tämäkin lähetys on Yle Areenassa 30 päivän ajan katsottavissa. Ja sitten vielä kolmaskin muistutus, että Tampere Kupli-festivaali jatkuu. Tänään kuplitaan vielä Sampolassa, jonne tosin aikaisemmin ilmoitettu Arto Nybergin haastattelu niin ei onnistu sattuneesta syystä. Ja sitten on vielä iltabileet tänään. Huomenna siirrytään sitten Tampere-taloon ja siellä aukeaa 2-päiväinen sisäänpääsymaksuton sarjakuva Fiesta. Nähdään siellä. Kiitoksia kaikille.